No niin, kyllä kyllä. Joo. Toimii. Päivää. Terve, Jussi Leponimi. Seppo Kavilo Kainuopisto. No niin, joo. Joo, terve. Nina, mitä sanoit? Sitä ei käytetä. Se menee nyt tuota kautta. Joo, kaikkialle tuota kautta. Joo, näin se on. Nina, mitähän kello mahtaa nyt olla? Tuo on viittä vaille tämä kello, mutta... 2 minuuttia yli 10. Okei, okay, siinä on niinku oikeeta. Arveletko, että voidaan? Kyllä, joo. Niin, kyllä, kyllä, joo. Joo. No niin. No niin, hyvät läsnäolijat ja myös siellä linjojen päässä etäyhteyksien kautta osallistuvat. Hyvää aamupäivää ja lämpimästi tervetuloa maahanmuuttaja-asiakkaana yritysneuvonnassa koulutukseen. Me olemme täällä Kajaanissa, kauniissa Kajaanissa. On vähän puolipilvinen sää nyt tässä vaiheessa vielä, mutta on luvattu kyllä ymmärtääkseni, että aurinkokin meille pilkahtaa tässä päivän mittaan. Itse tulin meidän päivän kouluttaja Henry Koivukankaan kanssa. Ajelimme Oulusta tuossa aamusella tänne ja oikein mukava olla täällä Kajaanissa. Meillä on todellakin etäyhteys nyt tästä koulutuksesta ja ymmärtääkseni nyt meillä on ihan pitkin Suomen niemeen osallistujia ja se on tosi mukava asia. Aihetta on pidetty hyvinkin tärkeänä ja tällä tavalla etäyhteyksien kautta striimattuna voidaan sitten jakaa hyvin tätä koulutusta, tietoa ja sillä tavalla kasvattaa osaamista laajastikin. Minun nimi on tosiaan Jussi Leponiemi ja toimin aluekoordinaattorina Kotona Suomessa -hankkeessa Hyvä polku-osiossa. Ja jos lyhyesti vähän tästä hankkeesta ensin muutama käytännön asia ennen kuin päästämme Henryn sitten käymään tätä sisältöä varsinaisesti läpi, niin tämä hanke Kotona Suomessa on tosiaan
toimenpidekokonaisuus. Se on valtakunnallinen sellainen ja pitää sisällään monenlaisia asioita. Yleisesti ottaen me pyritään tarjoamaan erilaisia resursseja maahanmuuttajien parissa toimiville ammattilaisille. Hyvinkin eri näkökulmista ja eri keinoin. Osaamisen kehittämispalvelut ja koulutuspäivät, niin kuin nyt tämäkin meillä on tänään täällä Kajaanissa, on yksi hyvinkin tyypillinen tapa, mitä me järjestetään ja aina tarpeen mukaan. Me olemme organisoituneet hankkeessa alueittain ELY-keskusten laajennettujen maahanmuuton vastuualueiden mukaisesti. Ja niinpä itsellä on tässä aluekoordinaattorin roolissa vastuulla Pohjois-Pohjanmaa ja Kainuu. Ja oikein olen tyytyväinen, että tämä koulutus on täällä Kainuussa, mutta olen myös tyytyväinen siitä, että saamme nyt tämän etäyhteyden kautta sitten hyvinkin laajaa vaikuttavuutta. Eli todella ympäri Suomenniemen ymmärtääkseni on tässä seuraajia. Ja nyt ihan tämmöinen tekninen asia näihin etäyhteyksiin liittyen. Tämä on yksisuuntainen tämä yhteys, eli jos nyt voisi laittaa tämän interaktio kalvon näkymään, eli pähkäilimme tuossa, että millä tavalla saamme sitten mahdollisia kysymyksiä ja kommentteja sieltä etäyhteyksien kautta päivän mittaan meille tänne kuultavaksi, ja ehkä sitten voimme täällä näihin ottaa kantaa ja välittää. Eli siinä ruudulla pitäisi näkyä nyt kalvo, jossa on sitten yhteystiedot, se on minun työpuhelin, ja tekstiviestillä minä seurailen tässä päivän mittaan tuota kännykkää ja välitän sitten viestiä tosiaan kouluttajalle, joka sitten parhaan mukaan varmasti pyrkii huomioimaan nämä viestit, mitä tulee. Eli rohkeasti vaan laittakaa viestiä, kommentteja, kysymyksiä aiheeseen liittyen. Toinen käytännön asia nyt sitten, mikä liittyy tähän hankkeeseen itsessään, tämä on ESR-rahoitteinen hanke, ja tähän liittyen sitten on hieman byrokratiaa, eli mä laittaisin täällä paikallisesti meille nyt kiertämään ensinnäkin osallistujalistan. Se on helppo täyttää, siinä perustiedot kysytään. Semmoinen hieman haastavampi voi olla ammattiluokka, ja mä laitan tähän liitteeksi nyt sitten vielä kiertämään myös ammattiluokkakoodit, mitä meillä valtionhallinnossa käytetään. Eli pyritte katsomaan sieltä sitten sen oman ammatin tai lähimpänä sitä olevan. Toinen dokumentti, mikä pyytäisin täyttämään, on sitten tämä ESR-hankkeiden osallistujakohtainen seurantatietolomake. Ja siinä kysytään ihan sitten henkilökohtaisia tietoja tilastointitarkoituksiin. Nämä tiedot käsitellään luottamuksellisesti. Ja niitä ei käytetä mihinkään muuhun kuin tilastointitarkoitukseen. Eli mä kerään ne sitten tuossa vaikka tauolla pois, ja ne lähtee sitten tarkasti suojatussa kirjekuoressa suoraan tuonne meidän hankehallintoon Pasilan suuntaan. Eli mä voisin nämä laittaa tästä nyt kiertämään. Siinä on ensinnäkin tuo osallistujalista, ammattiluokkakoodi, ja tästä folderista voi ottaa sinun mallitäytty, ja sitten siellä on tyhjät lomakkeet, noin, niin laittaa kiertämään. Ja vielä tästä päivästä, mikä meillä on nyt sitten alkamassa, niin tosiaan me olemme onnekkaita, me olemme saaneet tänne asiantuntijan Henry Koivukankaan Business Oulusta kertomaan yritysneuvonnasta ja miten se näyttäytyy, kun meillä on maahanmuuttajataustainen asiakas siinä. Päivä on suunniteltu sillä tavalla, että keskustelussa huomioidaan tausta, kulttuuritekijät ja myös varmasti vähän se, että miten me nähdään maahanmuuttajat ryhmänä. Onko se yksi ryhmä vai onko kuitenkin niin, että siellä on monenlaisia erilaisia alaryhmiä toki, eikä semmoisia ennakko-oletuksia kannatakaan tehdä. Miten luoda yhteys, miten saada yhteys eri tilanteissa oleviin aloittaviin tai juuri aloittaneisiin yrittäjiin. On kulttuurieroasiaa, on ehkä hyvistä käytäntöistä asiaa ja näin poispäin. Ja toivon, meillä on täällä suhteellisen kompakti porukka nyt täällä Kajaanin päässä, niin saadaan varmaan ihan rohkeasti keskustellen vietyä tätä asiaa myös sitten eteenpäin. Ja todella sitten myös etäyhteyksien kautta laittakaa viestiä, niin mä pyrin olemaan tarkkana tuon kännykän kanssa. Aikataulusta, eli nyt tässä aloitellaan ja varmasti ennen puolta päivää, onko noin 11:30 ehkä, niin meillä on lounastauko ja siihen on varattu sitten ajateltu, että 3 varttia käymme lounaalla
ja sitten jatkamme, eli lähetyskin jatkuu sitten, katsotaan se tarkka aika siinä, kun se aika tulee. Ja tuota iltapäivällä toki on sitten meillä kahvitauko, oliko Nina? Kahden maissa pidetään kahvitauko, ja ajatus on, että päivä päättyy siinä noin kello 15, tällä tavalla. Pitämättä puheita, Henry, nyt kutsun sinut tänne. Ja vaihdetaanpa tämä, niin ääni kuuluu sitten myös tuonne linjojen päähän. Eli tuo taskuun. Okei, hyvä. Kiitos, Jussi. Jos lähdetään ihan aluksi vähän taustaa, että miksi mä oon täällä, miksi mä lupauduin ja kuka mä oon. Ja ihan lyhyesti. Ensinnäkin mä oon Kanadassa syntynyt, kasvanut USA:ssa ja sitten jossain vaiheessa tulin Suomeen. Ja nyt tehnyt tätä töitä parikymmentä vuotta. Business Oulussa ja ennen sitä oli yrityspalvelut ja niin edelleen. Olen koko ajan ollut niin maahanmuuttajien kanssa tekemisessä. Mulla oli kaksi kenttää. Yksi oli tämä maahanmuuttajien yrittäjyys ja toinen kenttä oli vienti. Eli se on noin 50-50 vientiasiakkaat ja maahanmuutto riippuu vuodessa, miten suhteet menee. Tämä esitys ei tule olemaan semmoinen, että mä en rupea opettamaan, miten yritysneuvoja pitää toimia. Kaikki on asiantuntijoita, kaikilla on omat tavat. Mitä mä aloin tuo on vähän tämmöistä, sanotaan, en mä sano negatiivista, mutta ehkä tämmöistä, katsotaan tätä päivää maahanmuuttajan silmistä, mitä niiltä tuntuu, kun ne hakee neuvoja. Sikäli mun ajatusmaailma on vähän eri, kun mulla on se, mä sanon onni, itselle. Mä sain kasvaa omassa kulttuurissa, eri kulttuurissa, mikä sattuu olemaan USA. Hyvä tai huono, ei mennä politiikkaan, mutta kulttuuri hyvä, että mun aivot pyörii vähän eri tavalla kuin mun vaimo, kun on suomalainen. Ja se huomaa myös kotona. Eli ensimmäisenä mä lähden tämmöisellä ajatuksella, että white privilege, mikä on löysäksi käännetty valkoisten etuoikeus. Onko tämä termi tuttu? Onko kukaan kuullut? Joku nyökkää. Joo. Tämä on kylmää totta, vaikka tässä on kaksi mielipidettä. Nyt sattuu ainakin täällä, kaikki ollaan valkoihosia. Tämä koskee meitä. Meillä on tämä etuoikeus. Me ollaan valkoihosia. Se on, sanotaan taas niin oikeistolaiset, ja mä oon oikeistolainen, mutta oikeistolaiset, niin kuin joku muu, kuka tulee meidän maihin. Se on meidän etuoikeus. Meillä on valitettavasti, ei se vali, se on meille hyvä, mutta se on totuus. Ja tämä on se huono puoli, mutta se on hyvä puoli, jos me ymmärretään tämä. Että joku kuva tulee asiakkaana teille, on eri väri iho, tai on sukunimi Melenkova, vaikka on valkoihoinen. Heti tulee tietynlainen leima meiltä. Ja mä sanon meiltä, että mä oon samanlainen, vaikka yritän estää. Kaikki yrittää estää. Ei kukaan halua sanoa, että mä oon rasisti. Mutta se tullaan puhumaan siitä vähän enemmän, tässä kun mennään eteenpäin. Tässä yritän saada, että kun maahanmuuttajayrittäjä tulee teidän
teille asiakkaana. Te rupeatte miettimään niinkö heidän kengissä, niinkö te olette vähän niinkö heidän niiden kengissä. Eli te olette niinkö samalla asemalla. Ei, että me ollaan valkoihoisia, mutta se, että mietitään eri tavalla, kun ne tulee. Ja siinä on monta syytä, miksi. Onko täällä muuten ulkomaalaisia muita? Kaikki on suomalaisia. Ja jos on eri mieltä, voi sanoa. Jos on kysyttävää, kysykää. Mä toivon, että mun ei tarvitse puhua 4 tuntia, kun se on tylsää kaikille. Mun ajatuksia tässä päivästä on nämä seuraavat pari diaa. Okei, sorry. Englanti on mun äidinkieli. Ja kaikki diat on englanniksi, paitsi mä panin nyt paljon Googlen avulla suomeksi, mutta on jäänyt englanninkielisiä tioja tähän sekaan. Mutta me voidaan sanoa, että maahanmuuttaja, onko ne mistä tullut, ihan sama mistä. Ne asuu meidän keskellä, mutta ne ei ole osa meitä. Ja siihen mä heidän kysymys, että kuinka moni täällä on pyytänyt maahanmuuttajia kotona käymässä? Hyvä, hyvä. Itse tietty kulttuuri riippuen, meillä on meidän kodissa ollut yli 30 kansallisuutta. Hindusta, muslimiin ja kaikki sitä välistä. Ja jopa lapset on sanonut ja kiittänyt, että ne on tullut, että ne silmät on avannut. Että on, ei tarvitse olla, no, näkökulma avartaa. Eli mä suosittelen, että vaikka nyt viikonloppuna menkää johonkin vastaanottokeskukseen, pyytäkää joku pakolainen käymään. Se muuttaa teidän elämää. Niillä on suuri ongelma, ja mä välitän mistä maassa tuut, ellet se on Mark Dillon tai joku muu, sahatyöpaikkoja. Suomalaisia on niin paljon työtöntä, ne pitää olla paljon paremmin kuin suomalainen, että saa se sama työpaikka. Ja toisaalta se ymmärretään, mutta toisaalta se on ikävä, ne on viisaita. Ja sitten ehkä, mitä me tarvitaan jatkuvasti parantaa Oulussa ja varmaan joka paikassa. Yhteistyö ja yhteisviesti, että sana kulkee. Nyt Oulussa on, no se tulee myöhemmin, mutta en mä sano hyvin, aina parannetaan, mutta kuitenkin se on tärkeää, että me tehdään eri tahojen kanssa töitä, eri ihmisten kanssa töitä. Se on meidän työ, ei se ole minun työ, se on koko Suomen työ. Ja sitten, onko täältä ketään muu TE-keskus, TE-toimisto tai, okei. Kotoutusohjelma. Pitäisi lähteä siitä, että kun joku tulee tänne, pannaan ne työharjoitteluun. Ja sitä kautta suomen kielen kurssiin ennä muu, ei toisinpäin. Mutta se on mun mielipide. Suurin. Joo, joo. Mä tiedän, että ajatus on menossa, mutta joo. Ajatuksia. Kun ihminen tulee uuteen maahan, maahanmuuttaja, ja ne on yksin. Okei, mä menin suomalaisen kanssa naimisiin. Se pikkusen auto. Pääsin vähän sen sukuun. Sitten kun opin tuntee sen sukua, halusin pois. Kolmekymmenen vuoden jälkeen mun parhaat kaverit on amerikkalaiset ja kanadalaiset. Se on vaan niin. Me haetaan toisia. Onhan mulla paljon suomalaisia kavereita sillä lailla, mutta joka keskiviikko mennään johonkin ravintolaan istuun ja puhutaan politiikkaa ja mikä on viikon tapahtuma ennen muu. Mutta se on
me mennään yhteen, kun se on vaikea päässä suomalaisen mukaan. Joo, vika on tosi meissäkin, en kiellä sitä ollenkaan, mutta nämä on niitä. Mutta mä oon onnellinen, että mulla on paljon kavereita suomalaisia ja ympäri Suomea ja maahanmuuttajia ja kaikkia muita. Mutta mä tiedän, että olette huomannut yksi asia, jos tulee maahanmuuttaja-asiakas. Monesti ne on allapäin, ne saattaa olla katkeria. Niille ei ole turvaverkosto. Ja jos joku panee 100 työhakemusta tai hakee töitä tai haluaa yritystä tai jotain muuta toimintaa, mutta ei vaan onnistu. Kyllä siinä vähitellen ihminen laantautuu. Ja niitä pitäisi sitten saada niin kuin piristetty. Ajatuksia. Okei, seuraava diet on suurin piirtein Richard Floridan ajatuksia maahanmuuttajista. Ja lopussa on pitkä rivi, en mä tiedä, menkö mä kaikki läpi, toivon mukaan ei riitä aika, että tulee parempaa keskustelua. Muistakaa semmoinen asia. Kaikki tiedää Silicon Valley. 40% yrityksistä siellä on maahanmuuttajaperustettu. 40%. Mitä? Yhdysvallassa. Silicon Valley. Okei, totta kai se vetää näitä sinne, kun siellä on jo Google ja Facebook ja kaikki muut siellä. Microsoft pienempänä. Ja, mutta 40% on maahanmuuttajaperustettu yrityksiä. Ja nämä samat henkilöt, kun menee sinne, meillä on täällä Suomessa. Mark Dillon, kaikki tuntee Mark Dillon. Se perusti Jolla, oli yksi perustaja Jolla puhelimeen. Ja nyt se meni Aspo. Mutta täällä on paljon muitakin. Mutta jotkut menee omaa reittiä, niin kuin Mark Dillon, ja toiset tarvii vähän enemmän apua. Eli me ollaan täällä. Jotakin pitää tehdä maahanmuuttajille, mutta mitä? Mistä aloitetaan? Mikä se ongelma on? Mikä meidän tavoitteet on niiden kanssa? Ja nyt puhutaan yleisesti kaikki maahanmuuttajat, eli työllisyys, yrittäjyys. Jos ei me tunnusta sitä ongelmaa ja aseta tavoitteita, Floridan mukaan me mennään vaan oravan pyörää ympäri. Ei mitään tule muuttumaan. Muuttuu se sukupolvien. Mun sukupolvi, kun kuolee pois, tämä on paljon parempi maa. Kun kaikki nuoremmat on kasvanut internet-aikana, ja se on jo avartanut niin paljon, että Suomi on eri maa, kun pääsette meistä eroon. Ja sitten toinen kysymys, mikä koskee meitä kaikkia ja minua. Tehdäänkö tätä työtä meidän takia, että meille tulee hyvä tunne, vai tehdäänkö tätä työtä heidän takia? En mä projektiin menee, mutta yksi toive, mitä mulla on aina, kun on projekti, on, että ennen kuin mikään rahoitustaho hyväksyy mitään projektia, pitäisi olla suunnitelma, miten se projekti jää eloon. Silloin siinä on pitkä aika vaikutteinen. Se on tärkeä. Kun hyviä ihmisiä tulee ja menee, ne hyvät ihmiset pitäisi saada siihen viemään. Ja siinä tulee meidän tavoitteet, ja siinä saan meidän visio. Ja tämä on according to Richard Florida. Ja mä oon samaa mieltä. Tämä on toinen hyvä. Ja muuten Google tekee aika hyviä käännöksiä. Välillä vähän korjausta, mutta älä holhoa.
me voidaan opettaa maahanmuuttajille Suomen tapoihin, Suomen yrityselämään, mutta me ei voi opettaa heitä ihmisenä. Ne on jo joku. Niillä on taitoja. Ne on insinööriä. Ne on geologia. Ne on lääkäreitä. Ne on jo joku. Ei me tarvitse niin ihmisenä, ellei ne tarvitse, mutta siis niin pohtia, että miten, työharjoittelu ei ole aina se konsti. Koulutus, me oletetaan tarvitse koulutusta. Okei, Suomen lainsäädäntö vaatii, jos joku haluaa mennä timburiksi, pitää olla tämä kortti ja tämä kortti ja tämä kortti. Joo, nämä pitää olla. Mutta nämä on meidän oletuksia. Meidän pitäisi tarkistaa, mitä ne tarvii. Okei, tämä on vähän, mutta tämä kuitenkin koskee maahanmuuttajayrittäjystä kanssa. Että mikä on ne asiat, mitä ne tarvii siihen. Joo. Älä kohdata ihmisiä, kun ne olisi ammattitaitomia. Ja se monesti tapahtuu meillä, kun meillä on white privilege. Se kaikki menee siihen taustalle. Niillä on kykyjä, niillä on taitoja. Ne on onnistunut omassa maassa. Se on eri syistä, miksi on tullut tänne. Ja. Se on mielenkiintoinen nyt tähän, kun sanoin Silicon Valley. Trump nyt teki executive order, että kaikki, ne tiukentaa kaikki H1-visa. Eli just nämä, kun menee Silicon Valleyin perustaa yrityksiä tai töihin sinne, että se tiukentaa. Eli just ne, mitä Amerikka tarvii, mitä me tarvitaan. Mutta tämä H2, ei. Se on ennallaan. Se on nämä muut. Ja se pysyy ennallaan varmaan sen takia, että Trump itse työllistää lähes 2000 näitä H2-ihmisiä sen yrityksen. Meidän pitää oppia kuuntelemaan. Se on enempi kuuntelemista kuin neuvomista. Se on käytännössä, mikä tämä tie on. Ja sen huomaa. Ja teillä on monesti käynyt. Asiakas tulee. Ne haluaa perustaa tämmöinen yritys. Ja sitten rupeaa puhumaan niiden kanssa ja kysyt joku kysymys, tausta, mitä ne on tehnyt Meksikossa, mitä ne on tehnyt Kanadassa, mitä ne on tehnyt siellä ja täällä. Ja sä sanot, älä perusta. Sulla on tämmöistä tietoa. Meppä käymään täällä ja täällä ja täällä ja tee kunnon CV ja sano, että olet valmis tekemään töitä. Se on osa. Kuuntele. Kaikki ei ole yrittäjäksi. Ja Suomessa se on tosi vaikea Oulussa. Kilpailu on kova. Mitä tuo tarkoittaa tuo ulkoapäin sisäänpäin lähestymistapa? Juuri tämä, että kuunnellaan. Annetaan niiden puhua, eikä me neuvota, miten pitää tehdä. Käy siis lyhyesti sanottu. Ulkoa päin tänne. Tämä tulee myöhemmin kanssa esille. Suomen kulttuuri ei ole helppo. Kun mä tulin Suomeen, mä muistan kahtena päivänä. Yksi oli juhannuspäivä ja toinen oli joulupäivä.
oltiin lähdössä johonkin ja mä halusin tankata auto ja ei ollut huoltoasemaa auki. Me jäätiin kotiin. Mä en tiennyt, että kaikki on kiinni ne 2 päivää. Tänään se on eri asia. Sitten on niin paljon näitä kirjoittomia sääntöjä, joka kulttuurissa on, että mitä me oletetaan, kaikki tietää, mutta ei tiedä. No, yksi on se huoltoasema. Yksi semmoinen. Toinen on, okei, okay. Se oli mun hyödyksi. Mä menin kaverin kanssa häihin. Epan nivillä takin päälle ja lähdettiin. Joku suomalainen kaveri meni naimisiin. No siellä mä katsoin, että kaikki oli mustissa ja sinisissä. Kovat kaulassa. Joo, siis niin kuin häissä on. Joo. No ei siinä mitään. Me oli kuitenkin siississä vaatteissa. Ja sitten mentiin, siitä oli sitten hääjuhla ja sitten se pappi puhui siellä jotakin sanoja. Ja se oli semmoinen kohta Raamatussa, että pukeutumisesta. Että sanoi, että se ei tarkoita, kun mennään juhliin, että meidän pitää panna kauluspaita tiukkaan, ravaatti tiukkaan ja pukuhousut, pukutakki. Se tarkoittaa, että meidän pitää olla vaan siisti. Eli kun mä sen kuuntelin, mä oletin, että siinä jossain vaiheessa ihmiset valitti. Ja miksi ne tulee villapaitojen kanssa. Mutta se oli sitten, se meni hyvin. En mä tiedä, että Amerikassa mä menin häihin monesti teepaita. Se oli mulle normaali. Se on, niitä on monta esimerkkiä, mutta mun pitää oikein miettiä. Toin pikkuasioita. Ei valkoisia sukkia. Amerikassa aina pidettiin valkoisia sukkia. Täällä, no siinä meni 10 vuotta, enkä mä älysin nauruun mulle, mutta ei Suomessa pidetty valkoisia sukkia. Siellä on ne kaikki ne tube socks. Ne on pikkuasioita, mutta ei voi tietää tämmöisiä asioita, jos ei joku opeta ja ei kukaan älyä opettaa, koska se on niin normaali. Kieli on kans semmonen, että mä osaan puhua, mutta en mä osaa kirjoittaa. Voin mä panna vähän siis, mutta en mä rupea kirjoittamaan mitään tämmöisiä kalvoja suomeksi. Siinä menee liian kauan aikaa. Mutta mulla ei ollut kotoutusohjelmaa, mä en ole ikinä käynyt suomen kielen kurssia. Ei mulla ole hajua, miten kirjoitetaan. Onko siinä 2 T:tä, 2 A:ta, onko 1 vai 3 vai? Mutta nykypäivänä ne äkkiä oppii. Nämä, mikä käy nämä kotoutusohjelmat, ne oppii suomi nopeasti ja ne osaa kirjoittaa paremmin kuin minä. Rasismi on Suomi täynnä. Se on enemmän tämmöistä piilorasismia. Tullaan siihen puhumaan vähän enemmän. Maahanmuuttajia, erityyppisiä yhteydenottoja, nyt sitä maahanmuuttajamassista ihan suoraan sanottuna tuli. Ja nyt varmasti tämä suomen kielen omaksuminen on paljon helpompaa, jos sä oot opiskelemassa ja pääset opiskelemaan. Mutta sitten jos sä lähdet ja tulet tänne turvapaikanhakijana ja sitten lähdet sitä kautta tavallaan sitten kotoutumisohjelmiin, niin näyttää siltä, että kun he ei pysty kommunikoimaan, heidän kanssaan ei kommunikoida muutoin kuin siellä kielikurssilla suomen kielellä ja siellä syntynyt lähipiiri, missä suomen kieli ei kehity. Ja nyt ihan tämmöinen tyypillinen tilanne asioissa maahanmuuttajataustat asiakkaiden kanssa, niin he ottaa tyypillisesti yhteyttä aina puhelimitse, ne
yrittää ne puhuu, yrittää suomella, sitten ne vaihtaa englannille, jos ne pystyy. Ja tuota, niin paljon mä heille laitan sitten niin kuin sähköpostilla lisätietoja, vastauksia ja selostusta. Mutta tuota, tämä, että kirjoittaminen on tosi vaikeaa ja varmasti luetun ymmärtäminen voi olla jo kohtalaista. Mä oon katsonut, että jos he ei todella niin kuin, pääse yhteiskuntaan sisälle, heidän kielensä ei kehity. Täällä on ollut jo vuosia maassa. Ja se kieli on edelleen iso kynnys ja ongelma. Ja mä luulen, että siinä on ongelmana tämä arkikäyttö. Arkikäytön vähyys, koska heidän kanssaan ei kommunikoida. Että se sanavarasto kehittyisi ja siihen tulisi siihen hyvyyttä. Mä en tiedä, mikä muiden kokemus on, mutta mä toistuvasti törmään. Sitten asia on erikseen tällaiset. Nyt mä puhun siitä porukasta, joka meille on todella niin kuin jalkautunut ja rantautunut ihan viimeisimpinä vuosina. Et sitten ihan erikseen on sitten tämä, kun puhutaan sitten venäläistaustaisista ja virolaistaustaisista ja eurooppalaisista ja tuota niin, tätä niin sanottua vanhaa kaartia. Heidän kanssaan mitään näistä ongelmista ei ole. Mutta se riippuu hirveän paljon, että minkälaisesta maahanmuuttajaryhmistä ne oikeasti puhutaan, koska kyllä siellä on niin omanlaisensa haasteet sitten kenenkin kanssa. Joo, mielenkiintoista. Siis samaa mieltä. Ja oikeastaan mä pohdin tässä monta kuukautta, että minkä verran muuten tämä viimeinen aalto. Se melkein pitäisi olla enemmän tämmöinen painopiste nyt, kun ne pitää saada yhteiskuntaan. Joo, kun moni kuva on tullut ja sä tiedät. Ne osaa puhua arabia tai persiaa tai daaria tai jotain muuta, mutta ei ne edes osaa lukea eikä kirjoittaa omalla kielellä. Ne osaa vain yksi, kaksi kieltä, kun ne tulee Suomeen. Silloin se suomen kieli on pakko, että ne pystyy jotakin tekemään. Se on ehdoton. Ja kyllä ne näkee, okei, onhan täällä loosereita. Valitettavasti on ihan loosereita kanssa, ne ei opi mihinkään. Mutta mä sanon Oulussa päin. Ja mä haluan panna mitään. Kyllä melko suuri osa yrittää sitä suomen kieltä oppia ja puhua. Se on, ja ne tietää, kun siinä on vaihtoehto englanti tai suomi. No ei mitään järkeä Suomessa ruveta oppia englantia. Oppikaa suomia, kun se on maan kieli. No, se ongelma on siinä, että sitten kun ne menee kouluun, ne pakottaa ruotsi vielä päälle. Joo. Tuohon mä komppaan ihan saman. Sä aikaisemmin esille, että nyt jos katsotaan tätä, puhutaan tästä meidän 2-5 vuoden aikana jalkautuneesta porukasta, niin siellä on erittäin kovia koulutustaustoja. Eli nyt se porukka, joka tuli, niin minusta vähän näyttää isoista kaupungeista, tavallaan yleisistä sosiaaliluokista ja sitten erittäin hyvistä koulutustaustoista. Eli iso osa siellä on niin sanottuista hyvä osa asia. Eli varmaan sinne ammatillinen potentiaali siellä on aika hyvä, mutta se ei kyllä kohtaa sitten siinä meidän. Mun mielestä meillä on isot kohtaavuuden ongelmat. Mä voisin tuohon kertoa vähän tästä, että miten meillä on esimerkiksi Kainuussa tällä hetkellä kotokoulutusten tilanne. Eli tosi hyvin ollaan perillä siitä, että minkälaisia koulutustaustoja ihmisillä on, minkälaisia on kieliä. Ja siellä on todella pieni osa näitä luku- ja kirjoitustaidottomia. Ja meillä alkoi tällainen ammatillinen kotoutumiskoulutus tämän vuoden alusta. Kaikki ELY-keskukset saivat tehtäväkseen muovata kotokoulutuksia sellaisiksi, että ne nopeuttaa töihin pääsemistä, olipa se sitten korkeakoulutuksen kautta tai ammatillisen koulutuksen kautta. Niin meillä on esimerkiksi sellaisia ryhmiä nyt, joissa ihmiset on ollut kotokoulutuksessa, ovat suorittaneet jo esimerkiksi joillain kursseilla 3 eri näitä kortteja, mitä meillä vaaditaan, työturvakortteja, tulityökorttikurssipalveluja. Eli nyt niin kuin selkeästi huomataan se, että tämä uusi systeemi toimii paremmin kuin aikaisempi. Ja niitä koulutusmuotoja on kehitetty sillä tavalla, että siellä on niin kuin hyvinkin lyhyen tämmöisen kotokoulutuksen, joka ei siis nimenomaan ole mikään
pelkästään kielikurssina, siihen liittyy kaikkea muutakin. Hyvinkin lyhyen koulutuksen jälkeen meillä on esimerkiksi tämmöinen rakennusmiehen apumieskoulutus. Niin sieltä on nyt ilmeisesti siirtymässä henkilöitä, jotka on vasta syksyllä saaneet oleskeluluvan, niin nyt jo ensi syksynä siirtyisivät sitten ihan tavallisille rakennusalan kursseille ammattiopistossa. Ja mehän otettiin sitten Kainuussa käyttöön tämmöinen mahdollisuus, mikä tuli, että meillä on tämmöinen orientaatiojakso ennen kotoutusten alkamista, missä on tulkkaus mukana. Ja siinä pystytään tämä meidän koko koulutusjärjestelmä, työpaikat, virastot, kaikki tämmöinen niin kuin virallinen tulkin kanssa läpi sen sellaisen muutaman viikon kurssin aikana. Ja nyt kotokoulutusten opettajat on sanonut, että siitä on ollut ihan hirvittävän iso hyöty. Että siinä jo tulee sitä semmoista perusteita, mihin meni ennen siellä ihan siellä normikursseilla hirvittävän paljon aikaa. Tekninen varoitus. Kuuluukohan nämä meidän yleisön puheet tuonne linjalle? Kuuluu. Hyvä. Vieläkö ne kuuntelee? Joo, se on okei. Okay. Pannaan ihan pikkusen aikaa tähän. Kun mä olin, Aalto tuli vuonna 2015 syksyn aikana, tuli tänne kanssa. Kaikki nämä uusi Aalto, turvapaikanhakija. Ja okei, okay, tuli paljon. Ja siinä oli vähän semmoista paljon, että ei oikein tiennyt. Sängyt saatiin, ruokaa saatiin, vastaanottokeskuksen, Punainen Risti, kaikki yksityiset. Pelas toimi hyvin. Homma saatiin nopeasti, homma pystyyn. Mutta sitten tuli semmoisia, että joku rupesi valittamaan, kun Helsingissä pääsee niin kuin lukion suomen kielen kursseille. Ja Oulussa ei, ne sanoi, että ei saa mennä. Okei, mä otin sitten Oulun aikuislukion yhteyttä, menin puhumaan ja 10 minuutissa, tunti me puhuttiin, sanoin, että okei, järjestetään tammikuussa 16 ensimmäinen suomen kielen kurssi lukiotaso. Ja meillä oli ongelma, että me saatiin vaan 30 mahtuun, meidän piti hiljaa hakea porukkaa, kuka sinne saa mennä. Ja 35 meni, ja ne meni, eli sanottiin, ei saa, mutta sitten saatiin. Kaupunvaini on kauppis. Menin sinne juttelemaan niin tätä syksyä varten, että, eikä viime syksyä varten, että kuinka monta pakolaista te saatte, voitte ottaa niin kuin, vähän niin kuin sivutein. Sanoin, että no, meillä on 6 ylimääräistä niin istuinta. Se on maks. Ne hyväksy se. Mä en tiedä nyt lopuksi, kuinka monta meni. 2 pakolaista ja ehkä, no ainakin viime talvena 2 pakolaista pääsi Oulun yliopiston maisteritutkintoon ilman papereita. Ja okei, toinen sai nyt työlupaa, toinen vielä odottaa lupaa. Ja nämä koulutukset on, siellä on varmaan täälläkin Oulussa on useampi tämmöisiä valmisteleva koulutus. Eli osa tulee, niille ei ole mitään paperia, vaikka ne on lukio käynyt. Eli silloin se on vaikea päästä lukioon tänne tai kauppikseen tai mihinkään muulle. Pitää olla peruskoulupaperi. Okei, 1 vuoden kurssi. Se on valmistava koulutus, ne pääsee siihen tasoon, että ne voi hakea lukioon tai ammattikouluun. Siis toisen asteen tasolle. Ja nyt viime talvi on moni mennyt sitä läpi ja nyt ne on mennyt niissä tenteissä, katsotaan kuinka moni pääsee syksyllä aloittamaan, kuka lähihoitaja, kuka mitäkin, mutta nämä on tosi hienoja. Mutta ikävä on, pitäisi saada enemmän niitä, ainakin Ouluun, kun siellä on tällä hetkellä noin 1000 niin kuin pysyvää. Ja ne ammattitutkinnot, että saa, että mä oon kirjallismies. Mä oon muurari, tai mä oon sähkömies, tai mikä nyt tämä, mikä autoala. Että ne voi todistaa niiden taidot, ja saa se paperi, että ne voi hakea työpaikkaa. Siis kyllä se ammattitaito on. On geologia, on biochemist, doktoreita, siis lääkäreitä tarkoitan. Softa, front-end ja back-end. Siis laajassa laitaan. Siis
okei, nämä saa helpommin töitä. Mutta siihen samaan mä sanon, varsinkin nämä koulutuslaitokset. Yrittäkää panna, kun tulee työharjoitteluaika, koulutuksen mukaiseen harjoitteluun. Niin kuin Oulussa mun kaveri oli, no se on biokemisti ja sanoi, että mene tähän ravintolaan työharjoitteluja. Sano ei. Itse meni sairaalaan ja pyysi, että voinko mä tulla työharjoitteluun. Ja siellä se oli jossain tutkimuslaitoksessa työharjoittelupaikka. Sinne se kuuluu. Ja siellä se saa oikeita kavereita, alan kavereita. Ja... Okei. Okay. Paljon ollaan tehty hyvää. Tosi paljon, mutta kunhan me aina vaan parannetaan. Mä luulen, yksi suurempia ongelmia on tämä, se on vaikea hyväksyä, että ne on ammattitaitoisia. Mä en puhu, mä puhun ylipäänsä. Nyt vähän pakko. Mä en halua missään tapauksessa, musta haluan kuulostaa siis siltä, että mä en niinku... Mä vaan nyt puhun asioista, mitä mä itse olen törmännyt. Mä olen kerran esimerkki. Mä itse olen blokkeja Kainuusta. Me ollaan tämmöinen maaseudun emotoorganisaatio, kuntiorganisaatio, ja me ollaan tekemisissä just tämmöisten maaseututoimialojen ja maatalouden kanssa tekemisissä. Meidän asiakaskunta on maatilat ja sitten maaseutu. Joo. Ja nyt sitten viime vuonna tuli aloite. Kun meillä marja viljely ja marjaviljely ja puutarhatuotanto kasvaa voimakkaasti, niin tuli meidän asiakaskentästä semmoinen aloite, että he haluaa työkokeilun jälkeen kaikkiaan 8 kiloa. Että he haluaa työkokeilun jälkeen ottaa työkokeilun ja sen jälkeen palkata nyt näistä maahanmuuttajataustaisista työvoimaa, koska niillä on aina, koska ne on opeteltu niin kuin rekrytoimaan sitten ulkomailta kausityövoimaa. Joo. Ne haluaa kuitenkin omassa bisneksessään, että heillä on vakiintunut osaava kaarti ja he näki mahdollisuuden siinä, kun meillä kukkaan, että tämä mahdollista taustasta porukkaa niin paljon, niin tarjoaa tämmöistä mahdollisuutta. Ja, me edettiin siinä sirkulla nopeasti, että me järjestettiin maahanmuuttajainfoja yhteistyössä Monika Etikapäivän Kainuun kanssa. Ja nyt infot oli tosi suosittuja. Meillä oli kyllä tupa täynnä ja otin tuolla kirjaston Monikan tiloissa ja tupa täynnä, että siellä on todella käytävätkin täynnä, että siis se, että tarjotaan, että siellä tulee tämmöinen aloite, että me tarjotaan teille töitä ja keskusneuvotellaan asiasta, niin herätti suunnatonta mielenkiintoa. Ja nyt sitten siellä tuli totta kai esille sit se, että niissä tilanteissa totta kai tarvittiin paljon tulkkausta, koska huomattiin, että suomen kieli ei ole se, millä voidaan kommunikoida, vaan piti huolehtia, jotka ymmärsivät suomea, niin sitten ne toimii tulkkina niille, jotka heikommin osaa. Niin me pystyttiin hoitamaan tilanteen. Sitten siinä esiteltiin itse asiassa sinne nämä potentiaalit työnantajat, että minkälaista työtä heillä on tarjolla, miltä heillä näyttää. Mitä se, ihan teknisestikin, mitä se työ on, että se prosessi tulisi niinku selväksi, että mihinkä, et mitä se niinku tarkoittaisi. Me työmättiin törmäämään heti siinä vaiheessa semmoisiin tietynlaisiin ihan kulttuurieroihin ja näkemyseroihin. Eli totta kai urakkaluun, että käsitteiden tasolla, ihan käsitteiden tasolla. Meillä on ongelmia ymmärtää toisen. Eli miten Suomessa selitetään urakkapalkka, miten selitetään 8 tunnin työaika, miten selitetään, eli ihan tämmöisen niin kuin, ihan käsitteiden tasolla niin tuli tätä yhteentörmäystä. Tai semmoista niin kuin, että huomattiin, että nyt kaikkia näitä asioita pitää avata. Sitten siinä tuli esille tämä odotus ja oletus tästä. Eli heillä on selvästi nyt tällä meidän kohderyhmillä, niin heillä oli selvästi omia odotuksiaan siihen, mitä sen työn täytyy olla. Ja se, että he olivat savasti vahvasti raamittaneet sen, että he haluaa nyt työllistyä tänne puolelle tai tuoreen puolelle. Ja esimerkiksi maatalous, jos puhutaan tällaiseen, puhutaan tuotanto tietyllä tapaa muistuttaa maataloustyötä. Me törmättiin siihenkin, niin kun paljon tuli Lähi-idästä porukkaa, isoista kaupungeista, sekin vaikutti. Mutta myöskin sit se, että niitä tuli paljon niin arabimaista ja Lähi-idästä, niin maataloustyöllä on arabin status.
eli tietyllä tavalla sellaista fellahin työtä. Ja tämäkin asia, me huomattiin, että meillä on niin kuin joka kohdassa, niin meillä tulee tämmöisiä kulttuurisia yhteen törmäyksiä. Ja se, että se äärimmäinenkin erilaisuus, mikä meillä me yhteiskunnassa on, todettiin, että me ei päästä eteenpäin, jos me ei saada kulttuuritulkkeja. Me ruvettiin puhumaan kulttuuritulkkauksesta. Nyt kun meillä tämä keskustelu ja yhteistyö jatketaan nyt sitten näiden mainitsemien yhteistyötahojen kanssa, niin me nyt mietitään, että miten me tämä kulttuuritulkkausasia hoidetaan, kun tämmöisestä pitää niin pystyä keskustelemaan niin tavattoman monella tasolla, että se yhteinen ymmärrys syntyy ja sitten ja että ne mahdollisuudet oivalleta. Viime vuonna ei onnistunut. Työ kokeiluun meni muutama porukka paikan päälle katsomaan, mitä se työ on. Ne ei johtanut sen suurempiin sitoumuksiin vielä, johtuen siitä, että se mitä tarjotaan, ei vastaa niitä odotuksia, mitä heillä itsellään on. Tämä oli pitkä sepustus, mutta mä sanon, että kun ja varmasti siellä on niin kuin, muista vaan tuntuu niin hullulta, että nyt kausityövoimaa hakee Suomeen niin kuin pitkin poikin ympäri maailmaa. Ja sitten meillä itsellämme on tietyllä tapaa tällaista mahdollisimman hyvääkin resurssia, niin sanotusti. Niin jotenkin meidän pitää nyt ratkaista omat kautta tällaista pulmaa. Mä olen nähty suomalaisten marjatilojen kanssa ollut aikaisemmassa elämässä tekemissä paljon, ja se ongelmahan siellä on niin kuin se, minkä takia ulkomailta täytyy hakea työvoimaa, että suomalaiset työttömätkään ei sinne halua lähteä. Niin meidän täytyy aina ajatella sillä tavalla, että miksi ne meidän pakolaiset taas sinne haluaa sitten lähteä. Ja nyt ne työehdot on sitä, että ne noudattaa sillä, että niitä työttömät, että jos ajatellaan näin, että sinne ei ole sitä asetelmaa, että heitä ole, että siellä olisi tällaisia. Mitä se on, että siellä on sitten olla heitä, ei mennä. Se on se, että jos me ratkaistaan se ongelma, miksi suomalaiset ei sinne halua lähteä, niin sitten ehkä ratkaisi. Se työluonne voi olla semmoinen, että se on hyrkkurakka työtä ja tämän tyyppistä. Semmoista oli tarjolla ja huomattiin, että se ei niin kuin vedä, mutta joka tapauksessa tämmöisiä. No onneksi se ei ollut kysymys. No. Ei, mutta se on, siinä, oikeastaan siinä tuli kaksi asiaa esille. Mä oon sitä mieltä, että kulttuurit ei törmää, mutta siinä ne törmässä. Eli nyt oma esitys vähän menee sekaisin, mutta okei, ne saattaa törmätä. Ja sitten toinen on se. No se on eri ymmärrys, että onko se sitten tieto, kieli tai kulttuuri. Okei, sitä sattui. Viime tammikuussa, siis vuosi sitten tammikuussa, helmikuussa, mä rupesin tekemään, meillä on pieni yhdistys, mikä ottaa pakolaisia maahanmuuttajia näitä, ja siinä on minä ja kaksi tyttöä, ja menin tekemään CV:tä. Mä oon paljon pitänyt luontoja niissä lokeissa ja näissä, ja kertonut yrittäjyydestä, työpaikoista, CV:stä, kulttuurista. Okei, CV. Että mä kerroin, että mitä heidän Suomessa töitä. Että CV on hyvä olemassa, että ne saa jotakin paperilla. Okei, me siinä muutamassa viikossa tehtiin parisataa CV:tä, siellä oli junoja ja bla bla bla. Kolme teki koneelle CV:t ja kuva tuli myöhemmin. Ei mennyt kauan, kun rupesi tulemaan viesti, että milloin mä saan se työpaikka. Siinä on sitten mukava selittää, että hetkinen, tämä on vain, että sinä menet hakemaan työpaikkaa. Ei me tarjota sulle työpaikkaa. Sama asia, että siinä tulee. Tähän mä sanon vielä yksi asia, ja se taas menee sanotaan henkilökohtaisen puoleen. Mun poika on ollut urheilukaupassa 16-vuotias asti. Ja se oli joku parikymppinen. Se meni Amerikkaan vuodeksi töihin tai puoli vuotta, en mä muista. Ja se meni semmoiseen kuin Hockey Giant. Ja sen englannin kieli oli saman tasolla kuin muut suomalaiset, että se osasi. Mutta se tiesi välineet. Se sai heti työpaikka ja asiakaspalvelu ja toimi siellä koko talven. Kevät tuli ja ne rupesi nakkaamaan ihmisiä pois,
poika jäi sinne töihin. Miksi? Sillä oli osaamista. Ei se ollut se kieli. Tietenkin se kieli parani koko ajan. Mutta ne katsoivat, että hei, tämä on osa, tietää näistä tuotteista kaikki. Okei, se oli semmoinen sivuheitto. Semmoisen kysymys, että kun tuossa on tuo recognition of qualifications, että soft skills, onko tämä niinku ongelma sinun mielestä myös tuolla yritysneuvonnassa? Että et tavallaan niinku tahot, jotka nyt sitten tekee yritysneuvontaa, miten sä koet sen, että tunnistetaanko siinä kohtaa näitä tiettyjä resursseja tai osaamista, tutkintoja tai näin? Nyt mun pitää olla varovainen. Te ette usko, kuinka paljon mun pitää puolustaa maahanmuuttajia. Työyhteisössä, yhteistyö. Mä sanon jatkuvasti, sanotaan kerran viikossa, joka toinen viikko tulee tämmöisiä kommentteja, että minkälainen yliopisto sekin on, Bagdad-yliopisto tai joku muu. Joo, se tulee vastaan. Onko se niinku tiedon puutetta vai asennetta vai mikä se on? No mä menen siihen asenteeseen. Tämä koko homma on asenne. Asenne. Okei, nyt ehkä päästään vähän niinku asiaan. Ja miksi mä en lähtenyt, että näin pitää tehdä ja näin pitää tehdä. Maahanmuuttajat tulee tänne monesta eri syistä. Yliopisto on iso syy ja mä en tiedä prosentit, mutta monet jää. Jopa varmaan suurin osa haluaa jää Suomeen. Avioliitto. Ne tulee tänne valmiiksi koulutettu. Sitten on näitä kielitaitoisia, ei-kielitaitoisia eri ammattiryhmissä. Se on niin sekä kenttä siellä. Siellä on professorista jonkin paimen poikaan. Ja jotenkin joka ikinen, kun tulee perustamaan yritys, tai tulee yritysneuvojalle, se on pakko mennä sille tasolle, onko se alhaalla vai onko korkealla. Saa sama viesti läpi eri tasoilla. Tämä on niin kuin se. Ja täällä on paimenpoikia, että ihan kunnioitettava. Mä käyn paljon Turkissa ja siellä näkee niitä paimenia. Tässä on ihan lyhyesti vähän lukuja. Ja ne on viime vuoden lukuja. Liki 40 000 sai oleskelulupa Suomeen. Ja se on kaikki. Eli se on hyvä määrä. Ja niitä on 169 maasta. Eli good luck yrittää oppia muiden kulttuuri. Ne tulee joka puolelta. Ja siinä näkee, että missä on tullut eniten. Venäjällä tietenkin tulee, ja täällä on varmaan paljon venäläisiä tällä alueella, oletan. Kiina tulee, kiinalaisia tulee, kun ne tulee opiskelemaan ja jää Suomeen. Vietnami on jostain syystä. Se on kasvanut koko aika. USA ei ylläty, kaikki haluaa sieltä pois. Sitten kun puhutaan pakolaisia, tällä hetkellä 20 000 on saanut ei-päätöksiä ja 8 000 saanut myönteisiä päätöksiä. Tämä muuttuu joka kuukausi, mä en muista mikä kuukausi tämä oli.
Se on kaikki. Se sisältyy nämä myönteiset. Ja sitten oikeita tilastoja maahanmuuttajissa, niin se 40, kuinka paljon Suomessa on, mä panin siihen 300 000. Mutta sitten kun joku menee, tulee Suomen kansalainen, se ei välttämättä ole tässä tilastossa enää. Mutta kyllä se luku on komiassi kasvanut siitä, kun mä tulin Suomeen. Tämä on oikeastaan vähän sama kuin se edellinen, että nämä on mihin maahanmuuttaja törmää edelleen. Tämä on vaan kuvattu. Ja se työllisyys on ongelma. Ja se on miksi monet tulee asiakkaana perustamaan yritys. Ja se ongelma on siinä, että mä puhun nyt Oulusta. Oulu on pikkukaupunki. Joku tulee Bagdadista, Pariisista, Berliinistä, Roomasta. Sä voit vuokrata 4 metriä tien varresta ja sulla on business. Siellä on niin paljon asukkaita. Ei onnistu Oulussa. Se pitää miettiä viimeisen päälle, että mikä se yritys on ja miten saa maksettavia asiakkaita sisään. Ja jos te olette käyneet Oulussa, valitettavasti se on nyt aika paljon tyhjää siellä, mitä täyttyy onneksi koko aika. Sitten kun se Valkea tuli, vuokrat on kova. Jos mietitään maahanmuuttajayrittäjiä, niitä on pakko mennä vähän sivulle, että missä on vuokra paljon halvempi. Ja taas jos on location, se on niin vaikea saa asiakkaita. Eli liian monesti joutuu sanomaan asiakkaille, että mietitään vähän vielä. Mutta hyvin niin olet perillä, kun ne tulevat Suomeen niin tästä, että mihin asioihin he törmäävät täällä. Joo, se on heidän odotusarvonsa ja mikä on sitten se realistinen, mitä he kohtaavat. Nyt puhutaan pakolaisia maahanmuuttajia eri. Pakolaiset, ne halusivat vain turvaa. Ei ne halunnut mitään muuta. Muut tulee sinne eri syistä. Kaikki tulee tänne, odotusarvot on täällä. Ja sitten ne hoksaa, että tähän, että se on hirveä työ. Ei se ole mahdottomuus. Se on vain työ, pitää asettaa tavoitteet ja saa se työpaikka. Heillä ei näkään, jotka on aiemmalla Suomeen tullut kanssa sisäret ja vanssaveliveliät, niin varoita heitä, että täällä on sitten muuta semmoinen, että että jääkää Ruotsiin. Tämä on mun mielestä hallituksen tehtävä. Tämä ei lopu tähän, varsinkin pakolaiset. Erdogan suuttui yhden kerran EU:n, se aukaisee rajaa ja siellä on 6 miljoonaa pakolaista odottamassa rajan ylitystä. Että toivotaan EU ja Erdogan pitää suhteet kunnossa. Mutta jos tulee toinen aallo, meidän pitää ottaa se haaste vastaan. Jos puhutaan pakolaisiin, maailmassa on 65 miljoonaa niin sanottuja sisäisiä ja ulkoisia pakolaisia. 25 miljoonaa on oman maan rajojen ulkopuolella. 25 miljoonaa. Eli 1% näistä on Pohjois-Amerikassa. 6% näistä on Euroopassa. 93% on Turkissa, Lebanon, Jordanissa, jopa Jemenissä, Pakistanissa. Ja sitten mennään näihin Afrikan maihin, naapurimaihin. Eli mitä te tekee numeroissa? Sanotaan yli 20 miljoonaa asuu deltassa. Jos joku pääsee Suomeen,
yritän saada meidän teollisuus nouseen jollain tavalla ja saadaan. Painotetaan ehkä pikkuisen vähempi high-techiin, pannaan enemmän perusteollisuuteen, tehdään näitä me eteenpäin sun Maria-hommassa, kun se vielä onnistuu. Se onnistuu vielä. Ja se on hyvää rahaa. Se on se, mitä on. Nyt sä tätäkin, että mä näin jo tässä päällipuolella, että mä pidän turpanin kiinni, että puu mitään tänään enää, mutta kuitenkin näen sen, että meidän on pakko katsoa sitä tosiaan aluekehityksenkin näkökulmasta. Meillä on tietynlaista elinkeinotoimintaa, meillä on tietynlaisia syntyviä työpaikkoja, meillä on tiettyjä kasvualoja. Ja kyllä mä itsekin ajattelen sitä, että me otan nyt kahtoon, että meillä varmasti ympäri Suomen niin on jollain tavalla hirveän erilaiset mahdollisuudet työllistää, mitä yleensä on. Meillä Kainuussa periferia-alueella on omanlaisensa. Ja mä niin ajattelen, että niitä pitää tarkastella aina mahdollisuuksien kautta. Ja varsinkin, jos kantaväestö osoittaisi hailakkaa vihreitä valoa, jos meidän asiakaskunta, maaseudulla olevat yritykset, ei hailakkaa vihreitä valoa osoittaa, että ne on kiinnostuneita tämmöisestä mahdollisuudesta, eli maahanmuuttajien työllistämisestä, niin mä ajattelen, että meidän on tehtävä kaikki voitavamme. Ja nyt mä ajattelen, että tässä on tämmöinen luporokoilun aika. Nina äsken tuossa heitti ihan aiheestakin, että palkkauksen ehdot ei ole esimerkiksi jollakin puutarha-toimialalla sellaiset, että se houkuttaisi suomalaisia töihin. Se on tiedetty jo kauan. Siellä pyörii ulkomaalaista ostaminen työvoima. Jotakin niillekin on tehtävä. Mä sanon, että nämä on tämmöisiä isoja vuoropuhelukysymyksiä, että me saadaan niin kuin tämä työvoimaresurssi ja sitten työnantaja, tavallaan niin kuin työnantajien tarpeet kohtaan. Eli mä ihan ehdottomasti niin kuin näen vaan, että se on iso työmaa. Se yrittäjyys on yksi polku, koska senkin mä oon huomannut, että tuosta porukasta, jota minä kontaktoin, niin siellä on valtavasti yrittäjä potentiaali, mutta asenne on ihan erilainen. Sitten asenne työn tekemisen yrittämisen kuitenkin on myös niitä kohdallaan. Mä näen mahdollisuuksia, mutta sitten sitä, että mitä täällä on yleensä tehtävissä, niin se on sitten toinen kysymys. Toisen tarinan aihe ja toisen puolumin aihe. Puhu vaan, mä otan kahvia. Ottakaa mutkin kahvia. Joo, mä voin sitäkin kertoa, että ja se tulee varmaan myöhemmin esille. Sitten semmoisen sanon, jos mitä on yleensä kysymys, jos ajatellaan näitä yrittäjä tavallaan niin kuin yrittäjyyteen suuntautuvia, mitä siellä on, niin hirvittävän paljon ensimmäiset kysymykset koskee itse asiassa luvituksia, eli huomaa sellaisen asian, että sen tietynlainen laillisen liiketoiminnan harjoittaminen Suomessa on se niin kuin ase, kun ne lähtee tuolta etapasta liikkeelle, hyvä. Pätevyyksistä, luvista, hyvä. Tavallaan hakemaan olemassaolonsa oikeutusta sitä kautta. Hyvä. Se tulee myöhemmin esille, mutta jos ei olla proaktiivisia, Oulussa mä tiedän, sanotaan tämä ravintolatoiminta, mikä on niiden käsissä. Ne oppii toisista. Ja se on huono. Ne tietää joka ikinen pykälä ja miten mennä piiloon, joku tietty henkilö tulee ovesta. Jos ei ne tule meille, ne oppii toisista. Ja siinä mielessä meidän pitää olla proaktiivisia. No, nämä kun on tullut 20 vuotta sitten, mä en suosittele, että menet puhumaan niille. Se ei välttämättä onnistu. Mutta hyvä. Noista aloista tuli mieleen, että kyllähän meidän tosiaan pitäisi niin kuin puhua paljon muistakin kuin näistä ehkä niin mediasekkikäisistä ICT-aloista. Ja on jossain luennolla ollut, missä niin kuin hekotettiin pelialaa. Ja kuinka nyt sitten maahanmuuttajille löytyykin paljon mahdollisuuksia heille. No varmaan löytyy jonkin verran, mutta se on ihan niin kuin siis täysin marginaali työllistymyyttään koko mille tahansa joukkiolle. Että niin kuin paljon merkittävämpää on vaikka joku matkailuala, joka taas sitten niin tapahtuu vaikka maaseudun muassa ympäristössä. Noin kuitenkin, että sikäli hyvää, mikä sanoit tuossa. Monesti kun yleisesti, ammattilaiset tietää toki alueiden erot ja profiilit, mutta yleisesti niin kuin ehkä ei pitäisi liikaa painettua alueen
mitä voidaan sanoa Suomen ykkösresurssi? Luonnon resurssi. Eikö puu? Varmaan. Mikä on Suomen suurin vienti? Kemikaali. Miten se on mahdollista? Meillä on puuta niin paljon. Montako korkeakoulua on Suomessa, kun opettaa jotakin puuhun liittyvää? En mä puhu kemiaa, jotenkin, tai sanotaan puutuotteita, tämmöisiä. Montako korkeakoulua Suomessa? Mun käsityksen mukaan yksi. Ylivieska lakkaudetaan. Muistaakseni on Porvo tai jossain Hanko, jossain siellä päin, ja yksi korkeakoulu puualalle. Se on suurin resurssi. Eikö meidän pitäisi panna meidän visio takaisin vähän puuhun? Ja tehdä jotakin, että sitä kautta, ettei vaan saa tavaraa me Turkkiin, Kiinaan, ja sitä menee niin paljon, että me saadaan romut tänne Suomeen. Ei riitä hyvää tavaraa meille. Tanskan puuvienti on monenkertaista Suomeen verrattuna. Ja siellä ei ole puita. Siellä on teollisuutta. Tämä ei ole meidän asia, mutta heitän vain kysymys. Miksi ei valtiovalta, eikö niillä ole se visio? Joo, on meillä. Ja Kajaanissa siellä on kova niin gaming koulu, eikö ole? Pelikoulu, tunnettu. Joo. Nämä on hyviä, varsinkin niin teillä, kun teillä on Suomen kovin koulu. Se auttaa teidän aluetta. Näitä pitää olla. Mutta tässä on joka puolessa mettä. Missä puukoulu on? Miten me saadaan sinne yrittäjiä? Nämä, ja ei puhuta pakolaisista, ei puhu maahanmuuttajista, puhutaan meidän omista ihmisistä. Kolmas osa suomalaisista on korkeakoulu. Missä kaksi kolmasosa on töissä? Ei pelialalla, ei high-techissä. Ne on palveluala ja näitä. Mutta liian vähän teollisuutta. Okei. Sä kerroit siinä, että ottaa niitä osaaminen ja käyttää hyödyksi. Ja siellä on paljon yrittäjiä tulossa. Kyllä siellä on. Siellä on. Ja me ollaan, sanotaan viime kaksi vuotta käytännössä, haettu. Nyt puhutaan pakolaisia. Ne, kello on mahdollisuus vientiyrityksiin, muudon yrityksiin. Ja mikä se kolmas oli? Kello on suhteet investointirahaa Suomeen tai Ouluun oikeastaan. Eli investoinnit, yrittäjät ja vienti. Me ollaan pannut Irakiin nyt talven aikana ainakin 3 tarjousta, ja ne on useamman miljoona, ei ole vielä tullut. Nyt pannaan Bahrainin tarjous varmaan, tai mä sanon pannaan, enhän mä ole siinä muuta kuin auttamassa vähän Bahrainiin. Katsotaan, miten se menee eteenpäin. Ja mä en tiedä, meneekö eteenpäin, mutta sen arvo olisi 2,5 miljoonaa. 250 miljoonaa. Eli se olisi iso homma. Siellä on rahaa. Oulussa istui yksi sheikki Vokissa. Joo, saa. Siis se on tylsää, jos mä... Kommentoikaa nyt muutkin, kuulikaa. Mitä? Mutta tuossa kun sä luettiin tuota toimialoja, ennen kuuntelin Visit Finlandia, Visit Finlandin ajankohtaisen seminaari nyt siitä, miten meillä matkailutoimiala on kehittynyt. Ja siinä käytiin nyt sitten ihan meidän parhaita onnistumisia Suomessa läpi, mitä ihmettä Lapin puolia. Ja ne toi ihan ylin asiana esille sen, että matkailutoimialan kasvu perustuu eri osa-alueilla siihen, että ne on rekrytoinut. Nyt sitten just, mun pitää puolella, että rekrytoin ulkomaalaistaustaisia itse asiassa nyt sitten ihan sinne matkailutoimialan tai tavallaan toimijan ydinalueille,
jos minun tavoitteena, niin kun nythän me vaan yllättäen semmoinenkin asia, että just nämä Persianlahden maat, Intia, siellä löytyy siis tavattoman paljon niin kehittyjä maita, jotka on niin kuin matkailun toimialalla tosi merkittäviä kohteita maata, koska siellä keskiluokka kasvaa ja yläkeskiluokka tosi vahvasti. Ja nyt tämä on sellainen, joka ne toi esille, että nyt maahanmuuttajista täytyy rekrytoida matkailutoimialalle ylin tehtäviin, koska siellä just on tämä, se on ihan sitä kulttuuritulkkausta ja kulttuuritulkemusta. Ja minusta se oli nyt sellainen tärkeä oivallista pointti. Se on mielenkiintoinen, joo. Joo, koska se, että ja meidän matkailutoimialan kohdemaat on tosi laajat, on paljon laajemmat kuin ne tietää, missä työtä tällä hetkellä tehdään ja mihin ne kasvutavoitteet on asetettu. Niin tässäkin, että nyt markkinoita maahanmuuttajia ja matkailutoimiala ei ole niin kuin nyt oikeasti julkisessa keskustelussa ainakaan yhdistetty. Mutta siis matkailu ja mikä? Matkailutoimiala ja maahanmuuttajia ei ole niin kuin julkisessa keskustelussa niin kuin yhdistetty, mutta se oli kuitenkin meillä Lapin matkailun kasvu. Mutta nyt se on. Tätä mä niin kuin vaan. Joo. Okei, miksi me ollaan rasistia? Tai miksi me ollaan mitä me ollaan? Kun kohtaamme muita ihmisiä, me voidaan sisältää vain tietty määrä infoa kerralla. Se on miksi se on helppo meidän panna luokitella. Jos tämä olisi niin kansainvälinen, okei, nämä on araabit, nämä on tummia, nämä on aasialaisia. Ja toisaalta sitten kun me tehdään se, meiltä häviää se ihmissuhe, kun me pannaan luokkiin. Ja siinä tulee se syrjäntä ja hiljainen rasismi ja kaikki muut. Ja mä puhun ne, kun mä oon yhtä paha kuin kukaan muu. Se on niin helppo. Mä muistan syyskuu. 9.11. 5 vuotta sen jälkeen lennokentässä mä katsoin, onko mitään arabia tulossa koneeseen. Vaikka siinä oli vain 19 kahelia. Se on, me ollaan tämmöisiä. No tässä me jo puhuttiin, pidetään itsestään selvä. Ja niitä ei saa kyseenalaistaa, mutta toisaalta tähän mä lisään se, että mä oon puhunut paljon pakolaisille ja muutonkin maahanmuuttajille, ei ole vaan pakolaisia, mutta maahanmuuttajille yrittäjyydestä. Yksi asia mä tuon esille joka kerta. Tämä on Suomi. Meillä on lainsäädäntö. Tämä on luterilainen. Tervetuloa tänne. Te voitte uskoa, mitä haluatte, te voitte olla, mitä haluatte, mutta tehkää se moskeissa, tehkää se kotona. Kun Suomessa, tai kun Roomassa, tehkää niin kuin roomalaiset. Ja siitä meidän pitää kiinni. Eli monikulttuurisuus on kaksipiippunen asia. Monet luulee, että se tarkoittaa, että meidän pitää hyväksyä kaikki, mitä ne tuo meidän kulttuuriin. Se on hyvä. Se on hyvä, sinne tuo paljon. Mä oon syönyt niin paljon hyvää ruokaa, että niin kuin huomaatte. Ne tuo paljon hyvää. Mutta 5, 6, 7 maassa on niin suuria ongelmia, kun ne on ollut liian suvaitsevaisia ja lainsäädäntö muuttuu. Ei sen takia, kun ne olisi, ja tämä on moni eri ryhmä, aasialaiset, ei sen takia, että ne on niin kuin vallassa eikä mitään muuta, mutta kun meidän pitää hyväksyä kaikki ja tuua tänne. Selitinkö mä oikein? Tämä menikin. Eli meillä on paljon tämmöistä omaa, mitä me halutaan pitää. Se on mitä mä yritän sanoa. Ja normit, oikeastaan normit ja kulttuurit, kaikki muut, ne muuttuu. Ja suurin tekijä, miksi
kulttuuri muuttuu, on sarjakuvat. Menkää lukemaan 78-luvun sarjakuvia vähän eri silmillä nyt. Ja siellä on paljon silloin, mikä tänä päivänä on normi. Esimerkkiä en edes hoksanut ottaa, mutta oi, voin ottaa. No niin, siellä Lassen kirja on toinen sarjakuva. Ja tätä mä vähän tarkoitin silloin, että se on ihmiset, mikä törmää, eikä kulttuurit. Mutta kyllä joskus kulttuurikin törmää, mutta kun me hyväksytään ne ihmisenä, se on helppo pärjätä. Ja mä tiedän, kaikki kuka on maahanmuuttajien kanssa tekemisessä, se rikastaa teidän elämää. Ja se on helpompi palvella niitä, kun niitä tuntee. Eilen oli asiakkaana 2 syyrialaista ja ne perustaa leipomo. Se on ihan varma, että koneet tulee Turkista ja niin edelleen. Ja rahoitus on melkein kunnossa. Ja paljon leipää, mitä täällä nämä arabimaat syö, paljon muuta, ne käy Haaparannassa ostamassa. Ja se on niin kuin lähtökohta, sitten mietitään, mitä muuta siihen tulee, mutta muut on tässä on. Toinen asia on tämä, että hiljaisuus on pahin. Nyt kun meillä on yli 300 000 maahanmuuttajia, meidän pitäisi olla proaktiivisia, meidän pitäisi auttaa, meidän pitäisi olla puhua meidän naapurille, kuka ei välttämättä tykkää, että hei, ne on ihmisiä. Mutta jos ollaan vain hiljaa ja mennään kotiin, ei se auta ketään. Ei meitä. Okei. Okay. Millä mielessä? Kyllä musta kulttuuri törmää sillä tavalla, että joo, me oltiin joo. Kysymys on hyvä, että on sääntöjen noudattamista. Enemmän hyvä on, että se on joo. Mä myönsin sen aikaisemmin, että mä olin eri mieltä, mutta mä hyväksyin se. Minusta ei aina ole kysymys ihmisten välisistä konflikteista. Se on minusta, kyllä paljon niitäkin on, mutta tarkoitan sitä, että mä itse näen, että tässä koko hommassa on paljon isommista asioista kysymys on tavallaan niin kuin ihmisten välisistä suhteista. Minusta on paljon muutakin. Ja se määrä näyttää kulttuurisena kysymyksenä ennen kaikkea. Ja se on niin ymmärrystä molemmille vielä lisättävää. Kyllä mä kuuntelen, mä vaan tarkistan, missä mä oon tässä menossa. Että kaikkia ei voi kääntää, kaikkia ongelmia ei voi kääntää puhtaasti ihmisten välisiin suhteen. Ei voi, siis ei ole ikänä yksi. Siis ei ole. Tämä ei ole ikänä näin. Siinä on muita tekijöitä. Okei. Sitten kun ne tulee asiakkaaksi. Antakaa niiden puhua. Kysykää, antakaa niiden puhua. Yksi, sä oot sosiaalityöntekijä monesti. Ja se huomaa, kun tulee ovessa sisään, onko ne vai pirte. Jos ne on allapäin, ja suurin osa on, ainakin Oulussa, on, no ei saa työpaikkoja. Ne haluaa tehdä jotakin, eli ne tulee sitten jonkun idean kanssa, ei idea, että mitä mä voin tehdä. Mutta tärkeä on kuunnella, kun ne on todennäköisesti, ei ne ole puhunut kellekään asiasta. Eli se on mentorointi. Ja sillain se on ikävä, että kun meidän kaikkien työ on perustaa työpaikkoja käytännössä, ihan sama mikä strategia on. Ykköstyö on, että me saadaan työpaikkoja alueelle.
Siihen me kaikki tähdään. Ja sitten tulee nämä, sanotaan, sosiaalikeissiä, mikä todennäköisesti ikinä perusta. Mutta ehkä ne saa, voi auttaa työpaikan tai jotenkin muuta. Ainakin Oulussa tämä on jatkuva. Tämä on jatkuva. Monet kulttuurit eivät käy vapaaehtoisesti jonkun virkamiehen luo. Ja tämä on Oulussa, meillä on suuri ongelma tässä. Jos puhutaan lähes kaikki kehitysmaat ja nämä Irakit, Arabian maat, viranomainen on, ne haluaa pysyä niin kaukana pois, ja me ollaan leimattu samaan. Halus ne pelkää. Ja mä en ole ikinä pannut pukutakkia päälle, mä oon aina nahkatakki, tai että mä tuun mä oon alhaalla, ei mun tarvitse alemmas tulla, mutta paljon helmi saa keskustelua aikaa niiden kanssa. Ja se on vaan niin. Mutta sitten kun ne oppii tunteen ja sitten se menee henkilökohtaisiin, kun sitten tätä voi puhua niin kuin siellä ja täällä, että virkamies on sun kaveri, että tulkaa käymään, mutta sä oot silti virkamies. Sun pitää mennä heille. Ja kyllä sitten on eräskin ilta, päivä, on istunut jossain vokissa ja muualla. Ja kuinka moni täällä tuntee tiloa, meidän Irakki? The Loven, Ishaya. No se on niin kuin mun työkaveri. Ja se on assyrialainen, irakkilainen, ollut parikymmentä vuotta. Pakolaisena tuli ja syksyllä otettiin töihin, kun riittää töitä. Meillä on se hanke, mikä hanke se nyt on. Se on siinä mukana ja just tähän yrityksen perustamiseen. Mä en ole varsinaisesti siinä mukana, mutta mä oon mukana. Siis virallisesti en ole, mutta oon mukana. Ja yksi syy, miksi me otettiin hänet, ensinnäkin se oli vahtimestari kaupungintalolla, mutta se on insinööri. Mutta se oli semmoinen, se on siitä asti, kun tuli töihin ja meni joku lyhyt kotoutus läpi. Se on ollut yrittäjä tai töissä, tai yrittäjä töissä, yrittäjä. Sillä on pitkä yrittäjätausta, mutta se on irakilainen. Sekin pystyy saamaan enempi tietoa irti, koska se on yksi niistä. Ei se ole yksi niistä, kun on suuni, on assyrialainen, on shia, on kurdi, mutta käytännössä yksi niistä. Ja se on auttanut meitä, se että me ollaan otettu töihin ja se pystyy arabiksi puhumaan ja moni muu kieli, että helpommin tulee sille kuin mulle. Ja sitten yhdessä hoidetaan. Eli siinä pitää olla proaktiivinen. Me ollaan kierretty joka paikassa siellä täällä. No, ja iltatapahtumat, ne tulee myöhemmin. Kello on toinen puoli 12, mutta tuo vähän myös. Mutta mitenkä mä ajattelen, että ruokataanko sitten? No, tämä on sopiva hetki. No niin. Joo. Okei. Okay. Eli todettiin, että meillä olisi 3 vartin tauko tässä. Ja lähetys katkee siksi aikaa etäälle. Ja sehän tarkoittaa sitä sitten, että pyrimme olemaan paikan päällä viimeistään sitten 12.15. Tässä lähettyvillä oli aivan tämä aika. Ja oikeastaan mä jätän nyt tähän, mutta kun me tullaan takaisin, mä aloitan, mitä maahanmuuttaja toivoo meiltä. Ja sitten jatketaan tämä. Piti jotakin sanoa, muuta ei kukaan tule takaisin.